Kuka ruuvimesselillä auki täältä puolella? Siellä on ruuvimesseli tuolla. Ja onko se nyt tuossa köpeästä? Meinaa jos se pyörii mukaan ympyrää, niin sitten se ei se... Tässä on se auki. Jene käytetään koko ajan sitä lukossa. Eri yrittää mennä sisälle. Sieltä kuvaamaan, kun se menee ikkunassa. Ja vähän palavuutta. Haluatko oikeesti peittää tähän? Ai saa. Mä voin ottaa käsin. No kyllä tää mahdut. Sinne kyllä. Hyvä Jere. Tuija, ota vastaan. Tuija, ota vastaan. Mä tulin tänne. Sen takia mulla pissaa. Jere, työnnetäänkö? Kuitenkin sä persuuksesta siinä? Oisit mennyt toistepäin. Toistepäin? Vähän sivuttain. Sivuttain. Ai. Tää pitää laittaa Instagram. Onko jotain mistä hattiin? Sillä ainakin seurasi. Noniin, avatkaa se. Eikö säkään saa sitä auki? Mulla tulee pissa tuohon. Mä olin niinku, mä olin Soile! Sitten joku huutaa, hei sua huudetaan tuolla alhaalla. Et joo, mut ne ei pääse pois. Tuodaanko mun syötä? Syötävä ja juotava juuta. Eikö säkään saa sitä auki tällä hetkellä? Saatko sä sen ruuvin pois? Kaikki vaan lisää sinne. Ei se. Toi. Mut se pyörii vaan. Ai kato, Tuijakin tietää jotain. Onko siinä mitään jakoa? Ois pitänyt ehkä ilmoittaa, että tätä ei pidetä lukossa. Niin, ovesi. Ei se kertaa vaan tyhjää. Joo. No niin, mä sanoin. Kyllä se on tämmönen aika hyvä tämmönen Videokuvaksi. Ohjelmanumero. Kurva poralla joku vasta. Noorakin olisi pieni. Pistetään Noora vielä sinne. Noora on vielä pieni. Niin. Kyllä Aleksikin mahtuu jos kerran. Sitten otetaan kyllä se lukko pois siitä nyt. Jätetään koko lukko olisi, jos pidä niin kesä alun perinkin. Joo, niin ois. Kokeile nyt kiertää sitä auki. Siinä meisselissä on monta... Ei pyörii tyhjää tai tallia. Kokeile, jos sä saat vedettyä sen. Pyörii. Se on muuten varmaan sitä aika paljon missään. No kun se on niin semmonen paksu toi, ettei siitä mikään saa. Mikä on paksu? Siinä on eri... Hetkonen, siis pyöriikö se meisseli siinä tyhjää vai pyöriikö se ruuvi tyhjää? Ja jos siellä on joku paksu, niin Jere pistää housut takaisin jalkaan. Ja vaihda se meisselin pää. Siinä on... Ruuvi aika on, mä katson vaan aika. Mä näe saakeli. Meisseli pyörii vaan, ei se niin kota siitä. Pitää vaihtaa pienempi. No niin, vaihda toinen pää siis. Pitää vaihtaa pienempi pää. Missä tässä on päitä? Missä on päitä? Onko se eri päitä? Siinä päässä, pudota sitä. Pudota, käännä sitä ylöslasi. Täälläkö? Ai siellä on semmosia. Katos vaan. Poika on joku toisen naisen kanssa vessassa. Niin. Pitäisikö musta Tämmönen YouTube. Kuka tänne saakeli? Pistetäänkö noin vähän sädekaidin kiinni? Lietät sä Jeppe sinne takas kaikki. Kuka ei pääse suihkuun tässä taloudessa enää. Pistetään sauna päälle ja ei mitään tuottavaa Nyt lompaa. ainakin ruuvi pyörii, tää on tuo niin. Ruuvi pyörii vai? Hei nyt ruppee tapahtumaan. Hyvä Jere, nyt otetaan ruuvi pois. Hyvä.
Hyvä. Ei loppu nyt, loppuhuipennus pitää näkyä. Nyt on tuo saakelin päästä. Joku avain vaan, niin se saa tuolla auki. Eikö semmosia ole semmosia avaimia olemassa? Tää munkin on nähdä. No se pitää vaan... Noin, nyt on. Ei ole. Ei mennyt Strömsös. Eikä se ole. Älä hoppuile. Se on tuo lukkorikki. Ei se kai tästä on mitenkään. Kyllä teidän ääni ainakin kuuluu. Mä näen jonkun hiuksten naaman tästä. Se on rikki se lukko sitten. Tarkailuna tästä ikkunan kautta. Niillä on kauheet operaatiot. Sieltä ilman työkaluja tuolla oven takana varmaan. Kuka tuo juomista? Tää on aika kuuma. Moi. Joo, minä olen Jannan. Soitetaan ainakin on hauskaa. Meidän äiti on ihan itku silmästä täällä, kun sillä on niin hauskaa. Juu. Pidä tätä, mä hain yhdelle juotava. Lippa. Kutsutaan tuolla alhaalla. Joo, mä saan pois täältä. Onko sun taskulamppu? Tää lakkaa täys. Lumi, eikö lumi kaivetellut niin oikein? Pitää ottaa saranolta ja nostaa ylöspäin. No kattokas, kun tuossa on tommonen. Ei pysty nostamaan, kun ottaa karmi vastaan. Jaa, mutta täällä onkin muuten tämmönen, kun täällä karmi pääsi. No tämän saa kyllä periaatteessa pois. Tuossa on tää lukon mekanismi. Noniin. Aukesko? Ei perkele, kun sä ootte joku helpannut. Toi liikuttaa kyllä sitä kieleket, mutta se ei itse se. Toi on irti, se on ihan selvä. Ei löytynyt juotavaa järjellä. Toi lyö sen lipan tonne. Se on toimintakarsta pois. Nyt toi jäi vähän jumiin. Siistiä. Ei oo pelkästään sitä On noin hankala systeemi. peruslukosta kiinni, vaan se on ihan sitä... On minä tässä on niin usein, koska se ei toimi normaalilla tavalla. Eikö? Nyt on siitä kiinni, että toi ottaa kiinni, mutta se kieleke toimii, mutta toi nyt on, pitäisikö tuolla yksi irtonainen osa. Se on ihan selvä. Niin se ei muuten... Ei lähde ikinä auki. Tuolla on yksi irtonainen osa, tuolla on yksi irtonainen osa. Ei täältä pääse käsiksi sinne millään. Seuraavaksi ja kahva irti. Eikö mä ottaa saranolta irti? Mut se, et... Niin siellä on irtonainen, jos siitä näkee tuolla heiluu noin. Tuolla on tommonen joku irtonainenkin lipa. Tämän pitäisi sitä lukkoa kääntää, mutta se... Niin se ei vaikuta. Se ei vaikuta. Täällä on meillä poikki jotain, mikä se pysyy se itse se haka siellä. Eikä se tästä ei näe sinne hakaa, ei tästä pysty käyttämään sitä. Mä luulen, että täältä olisi pystynyt. Tulee ikkunasta vaan takaisin. Se niinku voi jumittaa. Täältä kun ottaa kääntömekaani, niin sieltä joku mikä kääntää sitä lukkoa, niin se on poikki. Tuolla on kaksi irtonaista osaa ja he ei nyt käännä sitä lippaa ja sitä ei saa millään, kun se on tossa kohtaa suurin piirtein. Laitetaan PPK.
Sen sais siitä Saran. Ottakaa Saranoilta. Helvetissä ne irtoaa. Tää nyt tää on mun mielestä hauskaa. Tulee ne Lapsena vessasta, kun mä löin ikkihappia. Luoka, sä oot toinen pieni messi. Joo, kuin siisti, ollaan kaikki siellä vessossa. Tää tulee lisää katsojia. Onks siisti? Jeppe meni tästä ikkunasta sisälle ja pää edellä. On se todettu, että mä tuun vessasta ulos. Joo, se pyörii tyhjää. Joo, semmonen. Se on niinku, se on paskana. Perusmestari työmaa. Joo, se pyörii tyhjää. Kaikki vaan. Labirintti korjaa. Joo, tää on rikki. Mä otan korjaa. Onko se joku näitä Saranoja joskus? Onniks tässä on Mä vaan Sarankaan tulee, jos ne vois lähteä. Niin voi syöttää. jutella silti. Vanhemmalle kyllä lähtisi ihan helvetti. Sitten on vessassa sinne alla. No kyllä ne tapinut sinne takaisin saloon. Kyllä se ei kato takaisin laittaa. Niin se on. Toi on korjattu. Päästäis pois siitä, jos me halutaan. Me ei haluta. Ei ne halua pois sieltä vessasta. Mennään kaikki sinne, niin saadaan biletöiksi. Sauna päälle. Sauna päälle ja... En mä usko, että onkaan hajuttu. Mitä auttaa, kun ei näe muuta kuin tonne. Mä väittäisin, että ongelma on siinä, että kaikki meistä ei mahdu sitä ikkunasta sisään. Eikö se ole alat ylöspäin? Voisitko nähdä sen Johanna, vaan minä pelaan. Alat ylöspäin. Vaan saadaan sit vaan. Mä koitan. Se on aika piukas. Mä viittiä vaihtaa. Mikä sulle kenken? Se on monta 10 vuotta ja leffoisana loppua valtaa. Miksei vaivut häivät? No luottokortti nyt joltain hei, niin kyllä tää aukeaa. Ei mulla on vaan elektronikki. Mullakin on vaan. Niin sähkökaapeissa täällä molempia suuntiin klikki. Se on niin. Pyyhkeen tyynyksen, toisen pyyhkeen päälle, kun tää on lattia lämmitys. Niin mä nukkusin aina 5 minuuttia, 10 minuuttia sen jälkeen. Sieltä ei kyllä se vastaan päästä. Se menee kyllä se pystyy. Ei se haittaa. Tää tulee juotavia ja syötäviä. Saunen juotavia. Lähteekö näin tällä? Tää on vähän epäinen. Se on tätä palokunta-apuun ne Onko joku ottanut, että ne Niillä on kirveä vai? Kommunikoikaa näiden ulalaisten kanssa. Siitä kuka on? Ne ovat paljon. Miksi et ollut tuossa ovessa Saranoja ollenkaan? On, mä oon toisella puolella. No millä Ei sä se se toisella tuli niinku puolella saranoilla? ollut. Lueeko se joku ruuvit kiinni ja pitää olla tämän paikalla? Joo. Ei oo sarana. Kyllä ne on ihan sarana siellä se ovi. Tässä meni just joku tyyppi ohi, ketä katto tänne näin, kun me ollaan kaikki täällä ihan, hei täällä! Onko teillä kiva tunnelma? Ja just ajattelin, että ne voi lämmittää saunan, niin me otetaan täältä saunajuotavat vaan. Pojat tuolla sanoo, että tullaan kaikki sinne. Ongelma on siinä, että kaikki ei mahu tästä ikkunasta. Niin, millaista tää sit on? Potka se ovi auki! Mitä? Potkasitko sä? Ei tää on ollut. Vähän aplodeja! Jere, noin helppoa se oli tilastojamme. Ai täällä oli oikeesti kaikki kattomassa. Mä olin koko ajan tuolla ikkunan puolella henkisellä tukena. Anteeksi Saini on perä, se on rikki. Nyt siinä ei ainakaan voi. Se niinku uusia potkasit. Minä. Mä olin aina Oliko oikee vinkki? No kun noin sanoin, ainoa et potkasee se ovi auki. Kun sä potkase se, niin sit se aukeaa. Se on toinen niinku jenkkileffa. Niin. Silleen on poliisi. Vähän pakkeliin. No se nostaa uuden. Ei se tarvitse muuta. Ihan hyvä, ei ainakaan kukaan jää Ruumetti, se on ihan ok. Hyvä, et potkasit, ei tuijoita. Miltä tuntui olla siellä kauan yksin? Kukaan huomannut mitään. Miltä tuntuu nyt? Se oli kaikista pahin, kun joku huutaa vielä tuolta, että Minä. Tuija, sua huudetaan tuolla ulkona. Niin kun mä tulin tänne, että Tuija, sua huudetaan. Sitten mä en pääse täältä ulos. Ota vähän suoristavaa ja pitkät Sitten ruuvit, näytä, semmosia. laita siihen lukkoasentoon, sitten vähän yli, sitten ja sitten ulos. Mä sanoin, ei aukee.